Tervetuloa tähän minun skeittikanavalle. Ja tänään ajattelin pitää ditsipäivän. Ajattelin tähän ditsiin tehdä temppuja. Ja vähän on tuulinen päivä, mutta ei anneta sen haitata. Ja lähettää helpommista temppuista ja mennään vähän vaikeampia. Katsotaan mitä tuohon saadaan aikaan. Ja kokeillaan vaikka saadaan aina putkeen pari temppua. Mulla ei kuvaajaa, niin laitetaan kamera tähän. Mutta kun potta päähän ja lähdetään kokeilemaan. Lähdetään vaikka olliesta. Tehdään veikeä ollia ja ollia vaikka seuraavana sitten frontside 180 ja kokeillaan se backside 180. Backsideissa mä en oo puhuinkaan, mutta yritetään. Sehän meni ekalla, mutta kokeillaan vielä vähän paremmin. Ei kun vaan uut. Kokeilepa pelkkä backside 180. Nyt tuntuu ihan hyvää. No niin, kokeilepa sitten feikin fronttiin 180 ja halfkappia ja halfkappia juttelun vaan. Noin, mennään. Sehän meni ekalla, kokeilepa muutama lisää. Kokeilepa pelkkiä halfkappia. Otetaan pari. Ei se ihan pyörä. Yksi vielä. Nyt tuli hyvä poppi, mutta ei pysynyt perässä. Ja se on siinä. No niin, lähettäpä sitten popsoveitti ja frontti popsoveitti. Oho, sehän lähti kyllä. Kokeilepa ensin niin, että mä teen frontside popsoviitin ja sitten backside popsoviitin. Ihan ok. Tämmösiäkin vemmureita. Palasia, betonipalasia löytyy.
Kokeillaan vielä. No, se oli ihan hyvä. Kokeillaan sitten seuraavaksi putkeen niin fake poppari ja fake frontside box. Sehän meni ihan lisää vielä. Kokeillaan vielä viimeisen kerran. No niin, nyt vähän kokeillaan vaikeampaa, niin fake frontside big spinia. Sehän meni melkein ensimmäiselle. Hyväksyttäisikö mä se? Sehän meni. Siihen tuli kuulutusta väliin. Ei koske minua, en ole enää koulussa. Siinä oli ihan hyvin. Alkaa tässä on lämmin tulle, niin kokeillaanhan frontside big spinia seuraavaksi. Muutaman kerran on saanut tuon. Voi olla, että tänään ei tule. Aiko se kauaksi? Tää oli lähellä. Niisköhän tuli. Ei ehkä mennyt ihan täysiä asteita, mutta ihan hyvä oli. Kokeillaan vielä vähän. Kyllä mä tonni on hyväksi. Jes. No niin, kokeilepa sitten fake frontside 360 tätä. Ei se ookin. No on kyllä ihan hyviä ensimmäisiä yrityksiä.
tosi vaikea saa kokonaan pyörähtää. Jos saisi semmosen nätin revertin siihen loppuun näin, niin silloinhan se olisi kyllä hyvä. Nythän menee jo vaarallisesti. Meni jo pää ihan sekaisin. Ei ehkä ihan nätein, mutta mä voisin kyllä ton ottaa. Laitetaan vielä 3 yritystä. Ton parempaa mä en varmaan tänään pysty, niin otetaan se. Jatketaan harjoituksia sitten tuon tempun parissa. Ehkä se menee joskus vielä täysillä pyörähyksellä. Kokeilepa nollia popparia. Se on uusi temppu mulle tähän ditsiin. Oho, eihän se mahdottomuus. Sui. Kyllä sekin on jo aika kova. Ei oo tullut nollien temppuja tehty. No siinähän oli nollien poppari. Toinen. Kokeilepa ihan huvikseen switch-popparia. Ei vitsit, lasketaanko tuota? Otetaan vielä vähän muuta. Mutta ei huono. Ei oo ihan vielä semmonen mikä haluais. Ei tietenkään kannata aina täydellisyyttä etsiä. Iloinen nuistakin. Mutta kokeile jos otais semmonen vielä vähän parempi. Nyt poppas hyvin. Noniin, se oli hyvä. Switch-poppari. Nyt on jalat sen verran väsyneet. Kyllä tuo switch-poppari on hyvä lopettaa. Olen siihen kyllä tyytyväinen. Kiitos jos jaksat katsoa loppuun asti videon ja tilaa kanava, tykkää ja kommentoi vaikka jotakin videoehdotuksia mitä pitäisi tehdä. Mä voin tehdä silloin kun aina kerkiä. Ja oli kyllä hyvät sessioita. Kiitos ja hei!